Nimeni on Zoltán Takács. Olen muusikko, viulisti. Harrastukseni kuuluu ooppera, vaikka aktiivisesti soittamalla, ja filmien teko. Jos haluat lisää tietoa, saat vaikka alla olevasta nettiosoitteesta. Luomani sivuston tarkoitus on näyttää Suomen kansallisoopperan toiminta taiteilijoiden ja tekijöiden näkökulmasta. Tämä aspekti sattuneista syistä ei välttämättä aina tule esiin. Tämän henkisesti ja fyysisesti erittäin rankan työn pääelementti on se, kuin tekijät ja yleisö kokevat yhtä juhlana kuin tätä iltaa minä tässä ja nyt. Tervetuloa sivustolle ja Kansallisoopperaan. Näkemisiin.